Esimerkki. Joo, ota esimerkki. Meillä on 100 työntekijää. Joo. Ja meillä on 8 esihenkilöä. Joo. Kaikki se osaaminen, mikä siellä yrityksessä on, niin miten meidän johto saa tietää, mitä nämä 100 ihmistä oikeasti osaa? Joo. Mihin he vois oikeasti antaa panostansa, kun me mietitään matkalla sitä yrityksen strategista tavoitetta tai niitä tulevaisuuden markkinoita, mitä halutaan päästä valtaan. Joo. Sanoit tekoäly. Meillä on tosi monta eri osaajaa täällä eri toimialueilta kyllä puhumassa. Kyllä. Niin miten me ihan oikeasti tunnistetaan esimerkiksi nuorisosta se potentiaali, kun me ajatellaan, että okei, no me ollaan tehty nyt tämmöinen strategia seuraavalle 5 vuodelle. Mm. Sitten meille tulee sieltä joku henkilö organisaatioon. Me ei tiedetä hänestä yhtään mitään. Me laitetaan hänet tuohon paikalle. Kyllä. Miten me, niin kun, osa yrityksistä tekee sitä, joo, se on hyvä, mutta kaikki yritykset ei tee sitä ja kaikkien yritysten pitäisi tehdä sitä. Tunnistaa se osaaminen, ne osaamisprofiilit ja linkittää ne oikeasti siihen yrityksen strategiaan. Joo.